myllykovin eteen ja vaarallisesti. Siitä olisi kiekko voinut kiimata sitten hyvin seuranneille suomalaisyökkäjille. Laine ja nyt maalin eteen voimalla. Ja Laine saa sudelle, susi jatkuu, Myllikov torjuu, kerrassaan erinomainen tilaisuus. Ja vielä jatkuu Suomella mahdollisuus mennä ottelussa johtoon. Ja Suomi menee! Siinä oli sen näköistä, että pojat painavat kiekon tuonne Neuvostoliiton maaliin. Ja näin se sitten tapahtuu. 11:53 pelattu ottelun toista erää. Janne Ojanen taistelee, Suomi tekee 1-0. Siinä näette ensin Erkki Laineen. Hän mainiosti työntyy sinne Neuvostoliiton maalille. Heijätä kesken, ottaa kiekon uudestaan, antaa sudelle. Myllikov torjuu, sitten on paikalla Ojanen, työntää vielä sinne keskistä ruuhkaan. Sitten puolustaja alhaalla Virtanen ja antaa Laineelle. Laine ampuu ohi torjunnan kautta ja sitten Ojanen sieltä takaa. Maalintekijä siis Ojanen. Siinä kaikki Suomen joukkueen pelaajat taistelivat loppuun saakka. Eli nolla säilyisi. Sitä toivomme tietysti. Kaikki on mahdollista. Mutta niin siinä sitten käy aivan nolla kulmasta. Kiekko lipsahtaa tammen jalan ja tolpan välistä maaliin. Siinä on yllättävä neuvostoliittolaislaukaus, josta tulee takaisku. Ja numerot ovat 1-1. 6:40 tätä erää pelattu. Katsokaa tuo tilanne. Makinniko sieltä ampuu. Ja kuin huomaamatta kiekko livahtaa tammen taakse. Alexander Makinni tekee kolmannen maalinsa tästä turnauksesta. Viimeiset 2 minuuttia neuvostoliittolaisrangaistusta jäljellä. 1,5 minuuttia juuri nyt. Mikkolainen, kiekko Neuvostoliiton alueella. Lehtonen, Myllikov, susi, maali on tyhjä. Lehtonen ohjaa maaliin. Susi syöttää, Lehtonen tekee 2-1. Kultamitalijoukkue on tappiolla. Ja Suomen ote hopeamitaleista alkaa varmistua. 1:40 on otteluaikaa jäljellä. Tunnelma on mahtava. Jarmo Myllys riemuitsee. Koko Suomen joukkue riemuitsee. Millä tässä nyt osaa enää tilastoja pitää. Tilanne menee sen malliseksi. 18:20 on pelattu. Pitkän aikaa on Erkki Lehtonen ollut maalia tekemättä. Nythän se tekee. Susi ampuu. Ja sitten Lehtonen näkee. Nostaa. Eikä liian ylös. Siellä on. Hyvä etku. Erkki Lehtonen ottelusankari. Yhdessä Jukka Tammen, Janne Ojasen kanssa. Ja totta kai myös Timo Susi tässä tilanteessa, joka maltillisesti yrittää ensin siinä ampua sitten syöttää. Erkki Lehtonen, 30-vuotias ekonomi Tampereelta ja Tapparasta, taitaa jäädä nyt sitten suomalaiseen jääkiekkohistoriaan tämän ottelun ratkaisumaalin tekijänä. Taisi nyt pelata, viimeinen minuutti kuluu, jokaisesta sekunnista on kysymys. Petisova, mitä tekee Neuvostoliitto? Sillä kuuluisa ykkösviisikkonsa jäällä, Makarov, eräs kaikkien aikojen paras jääkiekkoilija, kiertää Suomen maalille. Mutta ei pääse ampumaan, ottaa kiekon uudestaan, susi ahdistaa. Lehtonen tulee paikalle. Larion pantaa Petisoville ja sitten pelataan maalivahti pois. Mutta Jukka Tanne pitää, kun ihmeen kaupalla hän tulee sinne toiselle tolpalle. Ja hienosti ovat siinä puolustajat Virtanen ja Eloranta edessä. Jukka Tammi on ottelusankareita, niin kuin on toinenkin maalivahtimme Jarmo Myllys, joka täällä tätä ennen on pelannut loistoottelut. Tasan 0,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Pentti Matikainen on siinä jo sitten katsomassa näitä. Suomalaisittain historiallinen jääkiekkoturnaus on päättymässä juuri tässä. Pitkään on kysytty, missä on ollut vika, kun miesten mitalia ei ole tullut, mutta nyt ovat sitten kaikki osatekijät loksattamassa paikalleen. Ruotsalaiset tietysti hieman tuolla nyt pettyneitä. Pentti Matikainen ja Hannu Hjortikka jäävät miesten ensimmäisinä mitalivalmentajina jääkiekkohistoriaamme lähes ennätyksellisen lyhyen valmistautumisen jälkeen. Heille suotiin se, mistä voivat aikanaan vain haaveilla. Risto Lindroos, Aarne Honkavaara, Joe Virkkunen ja Gustav Pupnik.
he, jotka olivat lähellä, mutta eivät kuitenkaan täysin onnistuneet. Onnekin hylätessä, kuten Seppo Liitsola ja Kalevi Numminen, joiden uraauurtavaa työtä ei sovi unohtaa, niin kuin ei tietysti Lasse Heikkilä eikä viime vuosien alkusuhosta ja Raune Korpeakaan. Pohjatyötä on tehty pitkään, nyt on tänään sitten täyttymyksen päivä. Aika lisä, viimeiset puoli minuuttia. Jukka Tammi lipuu jo hiljalleen tuonne maalillensa. Ja sinne sitten Keskinen, Järvi, Eloranta, Suomisto, ruotsalainen. Siinä Suomen miehitys viimeisen puolen minuutin ajaksi. Neuvostoliitto luulee nyt sitten, että aikalisä on enemmän kuin puoli minuuttia. No, säännöt ovat varmasti joukkueella hallinnassa. Kaikki konstit on tässä tilanteessa täytettävä. Ja erotuomari ryhtyy nyt sitten komentamaan neuvostoliittolaisia jäälle. Mikään yllätys ei ole, että sinne luistelee puolustajan pari. Petison Kasaton ja sitten ykkösviisikosta Makarov ainakin. Sitten siellä on Larion, mutta siellä ei ole Vladimir Krutopia, joka on hieman loukkaantunut. Siellä on sen sijaan Andrei Homuutto. Ja siinä vasemmalla Pentti Matikainen, oikealla Hannu Jortikka. Kenties viimeinen aloitus, viimeisiä aloituksia näissä kisoissa joka tapauksessa. Ja tämän jälkeen, tämän ottelun jälkeen saatte seurata yhdistetyn hiihtoon. Sen jälkeen toivomme pystyvämme esittää teille jääkiekkoilun mitalihetket. Palkintojen jaon. Petisov katkaisee. 20 sekuntia peliaikaa jäljellä. Missä on kiekko? Siellä se on ruuhkassa. Vihelletään 15 sekuntia. Maalivahti pois Neuvostoliitolta. Neuvostoliitto yrittää nyt kuudella kenttäpelaajalla. Tasapelikin Neuvostoliitolle olisi tietysti toista kuin tässä tilanteessa. Tappio, joka olisi sille ensimmäinen tässä Kälkärin olympiaturnauksessa, joka on tähän saakka mennyt tahdatta. Kaikki konstit Neuvostoliitto käyttää totta kai tosissaan. Olympiavoittaja pelaa, siitä ei ole epäilystäkään. Äskeinen tilanne, siinä hieman töditään, mutta rangaistuksia ei tule. Kuudella viittä vastaan Neuvostoliitto nyt pelaa. Maalivahtia korvaa tuolla omalla puolustussiniviivalla puolustaja Kasaton. Kiekko kuitenkin Suomella. Kasaton olisi huono maalivahti. Hän ei saa kiekkoa kiinni ennen kuin päädyssä. Pitkä sitä vihelletään. Vielä tulee yksi koettelemuksen hetki Jukka Tammelle. Aloitus hänen eteensä Suomen puolustusalueelle. Suomalaiset jatkavat edellisellä miehityksellä. Jukka Tammi pitää sen uskon tämän lopun ja näin. Suomi on ottamassa otteluvoittoa. Kaikki on kuitenkin mahdollista. 8 sekuntia aikaa. Neuvostoliitto jatkaa kuudella kenttäpelaajalla. Larion ja Keskinen ovat aloittamassa. Aloituksessa paljon kiinni. Suomi saa kiekon. Kusi laittaa sen päähän. Suomi voittaa tämän ottelun. Suomi kaataa olympiavoittajan 2-1. Ottaa kaikkien aikojen ensimmäisen kerran mitalin arvo turnauksessa jääkiekkoilussa. Ottaa hopeaa. Tämä on täyttymyksen päivä suomalaiselle jääkiekkoilulle. Tämä on todella suuri hetki. Suomen koko joukkue, Suomen koko jääkiekkoilu ansaitsee tunnustuksen. Tämä ei tarvitse tulkintaa tämän enempää. Neuvostoliitto on allapäin, vaikka se on kultamitalin voittaja. Suomi on toinen, Ruotsi on kolmas. Tällä tavalla tilanteet menevät. Suomelle hopeaa ja me palamme jääkiekkoilun mitalihetkiin, kun nyt sitten menette yhdistetyn hiihtoa seuraamaan.